Tervetuloa Joonas, ja eikö se niin ollut, että sinäkin olet tullut tällä kaudella tänne Espooseen? Joo, tälle kautta tänne, että viime vuosi meni Turussa ja 4 vai 5 aikaisempaa Savonlinnassa. Eli sekin on vähän niin kuin käynyt tuolla maakunnissa kiertämässä, niin millaisia kokemuksia sulla jäi sieltä? Hyviä kokemuksia. Siinä oli alkuun vaikeita vuosia ja sitten siellä lähti homma parempaa suuntaa ja viime vuonna sitten voittivat siellä mestaruuden, mutta niin kuin hyviä vuosia ja hienoja muistoja ja sieltä. Eli siellä oli silloin tavallaan se Saakkon se mestarirunko, kun säkin olit siellä pelaamassa? No jäi siitä jonkun verran sinne jätkiä, mutta tietysti uusi joukkuehan se aina on niin kuin Mestiksessä aika paljon lähtee kuitenkin aina joukkueet hajoon. Sullakin on niin kuin pitkä mestisura, niin millä tavalla tämä Mestis on niin kuin kehittynyt siitä päivästä lähtien, kun sä menit sinne? No onhan se aika paljon. Peli on tullut paljon nopeammaksi ja silloin oli enemmän ehkä kokeneempia pelaajia sarjassa, mutta ehkä eniten se, että enää ei seisoskella keskialueella, vaan peli on aika nopeita. Niin se tuonne katsomaan kyllä näyttää, että siellä ei hirveästi kyllä aikaa ole sitä kiekkoa niin sanotusti siellä leipomaan, niin, mutta se on toisaalta ihan hyvä, että pelissä kuitenkin tapahtuu koko ajan jotain. Joo, on ja yleisöllähän se varmasti on ainakin viihdyttävämpää kuin se keskialueisessa. No milläs